Ja tänään on maanantai 10. päivä maaliskuuta 1997. Vieraana on täällä Aaro Söderberg. Tervetuloa. Tak, tak. Me aina on miten osaa ruotsia. No niin, hyvä sekin. Okei, aloitetaan nyt ihan aluksi sillä, että kerro syntymäaikas ja paikkas. Ja miten, no, mä oon syntyperäinen stadilainen, 1.7.34. Ja yksi sisko ja... Mitä tässä puhutaan? Suku... Onks mahdollista... Maininta, musiikki... No se on sellainen juttu, että... Mun suvussa ei ole äidin eikä isän puolella yhtään tyyppiä, kun osaa edes jollakin lailla laulaa suoraan sanoa. Ja sen tähden mä epäilisin, että kun siihen aikaan, kun mä oon syntynyt, isä on ollut vähän vallaton, niin musta tuntuu, että kummisetä kävi lohduttamassa äitiä. Mutta kun sillä ei ole mitään merkitystä, siis noin laajemmin ottaen, niin ei ole siis mitään melua pitää. Niin. No niin. No minkä ikäisenä sä aloittelit soittamisen sitten? Mistä sä olet niin kipinän? No kipinän tuli. Mä luulen, että mä aloitan 12 tai 13, kun mä kuulin sellaisen... Kovasti kuuntelin radio, mutta ensimmäinen biisi, mikä on kolahtanut päähän, niin mä en tiedä, että se on jatsi, enkä mä tiedä, kuka se laulo, mutta se vaan kolahti ja se oli sellainen kappa kuin Am I Blue, joka on Billie Holiday laulama. Ja mä 30 vuotta ainakin odotin, että joku Riidu laulaisi se mulle, tai enemmän. Ja sitten eri uitta se teki. Jaha. No. Että semmoinen tapaus. Joo. Siitä se alkoi. Ja sitten sitten mä olin tosiaan niin köyhästä perheestä, että mun koulunkäynnitkin jäi vähän huonolla, pakko mennä töihin. Mä olin kovasti kiinnostunut näistä jutuista ja mun kaveri oli semmoisessa firmassa töissä, joka teki ensimmäisiä magnetofoneja, semmoisia teräslankavehkeitä. Joo. Ja se toi niitä aina Pyhäseutuun sitten kotiin ja ne sitten sen kanssa leikittiin. Ja mä olin sitten varsinainen Markus, että eli speakeri, ja siinä kaikki naapurin lapset laulaa ja niin poispäin. Ja se on muuten erittäin harvinainen juttu, koska siinä meni joku sellainen 10 vuotta, kun ne nauhat oli piilossa. Niistä ei edes muistettu oikein enää, niin se kaveri löysi jostain sellaisen mangon, se oli nauhat talvella ja siirrettiin sitten Kela-nauhalla. Ja niitä on sitten käynyt kopioimassa kaikki nämä, jotka siihen aikaan sitten siinä lauleskelivat. Ja noin poispäin, niin tämä on intro siihen, että me kerran leikittiin meidän sen kanssa meidän niin sanotussa eteisissä ja me oli kova ennen pihalla ja se oli joskus 48 tai jotain semmoista. Niin yksi laiha omituisenäköinen tyyppi käveli siellä tiellä ja katte tuli aina lähemmäs ja lähemmäs. Sitten ei malttanut, tuli katsoa, mitä täällä oikein touhutaan. Ja tää oli Harro Aaltonen. No, se ei ollut koskaan nähnytkään tuommoista magnetofonia tai yleensä, eikä ole koskaan tietenkään laulannutkaan. Niin sitten se halusi laulaa sinne mangolle ja sitten se laulaa näitä bebop-juttuja, niitä padup-dupidupadup-dup-dup-duli ja dibadupa, tämmöisiä juttuja. Ja muistan aina, kun isä katsoi levelle, että kuka hullu toi on. No sitten Harri kysyi multa, että soitaks mä jotain. Mä sanoin, että no hingut olis kauheet, mutta mulla on kyllä varaa hankkia mitään instrumenttia. Niin sanoin, että hänen isä on Vaasan kaupungin orkesterin sellisti, että se on tehnyt basson hänelle. Joka on ihan joutunainen, että sä et lainata, jos tahot. Ja niinhän mä siellä sekin tahoin. Sitten se hommas semmosen Pulosaira, semmosen kaverin kuin Harry Blesser, joka sitten oli bassonsoittaja. Se sitten antoi vähän vinkkejä, miten sitä päin sitä pidetään pystystä. vähän siltä pohjalta.
Ja sellaisilla eväillä, kun mä oon lähtenyt ensimmäiselle keikalle, niin tänä päivänä pääsin minkään bändin roudariksi edes. Koska Harri raahas mut ihan väkisin vaan joo, että kyllä siitä pärjät. Ja kun mä en mitään osannut, niin mä en kehdannut myöskin ottaa rahaa, koska se sopii erittäin hyvin Aaltoselle. Se oli nimittäin niin köyhä, kun yleensä voi olla sama kuin minä. Mm. Mutta joka tapauksessa, ja mun ensimmäinen instrumentti ostos, kun täällä kysytään, niin se on kyllä liittyy instrumenttiin, kun mä hankin, otin töistä lainaa ja ostin pussin sille bassolle. Aha, et se oli niinku ensimmäinen sitten. Joo, se oli kyllä. Ja mun toinen basso oli semmoinen soitinrakentaja, semmoinen keksijä kuin Jouko Hakala, joka rakensi kitaroita ja muut soitti ja lauloi ja sävelsi ja teki vaikka mitä. Se oli sellainen kaveri, joka teki mitä se halusi. Niin se teki mulle basson, mutta se ei ollut kauhean hyvä. Ja sitten mä ostin semmoisen saksalaisen Dölling basson, joka taas on erittäin hyvä. Mutikainenhan sitä himotsi, mutta sit se oli sillä pari vuotta lainassa, se käytti studioissa ja näin poispäin. Onko sulla edelleen sitten tämä passi? On joo, enkä mä sit luovumaan sitä rahan ympäri Suomea niin tanakasti. Joo. Ei siitä voi luopua. Ja se miksi mä vaihdoin instrumenttiin, niin mä olen aina kiinnostunut rumpujen soitto. Ja sitten vaatimukset kasvoi, niin mä olin kyllä niin kuin heikoin jätkä siinä bändissä. Vaikka mä olin hyvä orkesteri, että mulla on oma bändi sitten 50-luvun vaihteessa, silloin 52, musta tuli orkesterijohtaja sen takia, että se ei ollut tärkeä, että kuka on orkesterijohtaja, mutta mun siskolla oli puhelin, niin mä aloin hommaa keikkoja. Ja sitä varten se meni sitten niinku mun nimiin. Joo. Siinä mielessä. Että ja no sitten Ketä teitä soitti siinä sun bändissä, muistat sä yhtään? No siitä bändissä oli Silanderi Unkka rummussa, sitten oli se Leo Korhonen trumpetti, joka myöhemmin oli Olli Hämeen bändissä, sitten oli Parjola. Olli Parjola piano, Toivo Järvensivu kitara ja sitten mä soitin bassoa. Mm. Se oli kvintetti. Joo. Me soitettiin kaksi talvea sellaisessa paikassa kuin Kestikartta, joka oli Helsingin suojatuimpia tanssipaikkoja. Ja niin te soititte lähinnä sitten ravintolassa? Ei, kyllä se on. Kyllä me oltiin kaikki päivätöissä. Mä olin siinä Aaltosen Harrin bändissä, olin semmonen runsas puoli vuotta ammattimuusikkona, oltiin kiertueella. Silloin mä huomasin, että tää homma ei sovi mulle. Ja mä menin takaisin sitten tähän konttorikone ammattiin. Jossa mä sitten olen niinku ollut, että mä olen puoli ammattilaisena, mä olen kaikki ne soittohommat tehnyt. Joo. Mutta se, että miksi mä sitten vaihdoin, niin tämmöinen laulaja kuin Johnny Force myi KY:llä kanilappuja. Ja mä sitten ostin ne, se oli Ruumut kanissa. Se oli mukaan ruotsiläis johonkin teatterikouluun. Ja sitten mä hain ne kanista ne rummut ja sitten semmoisen kuin Raimo Lehtonen, semmoinen rumpani, joka soitti muun muassa Rock Rumpistin bändissä. Niin todettiin vaan, että se oli ihan hyvä kauppa ja sit mä aloin pikkasen niitä harjoittelemaan ja sitten mä joudun vähän pakosta semmoiselle yhdelle hääkeikalle ja se ratkaisi sen, että mä haluan soittaa rumpuun. No sit samoihin aikoihin niin me oltiin jossain Lappeenrannassa päin keikalla ja meillä oli päivä. Siellä oli usein niin, että oli
sunnuntaikeikkoja. Joo. Sitten soitettiin jossain hotellissa päivätanssit, josta saatiin ruoka ja asunto ja jopa rahaa. Mm. Niin sä voit kuvitella, että kun mun bändi on siellä soittamassa siellä Patriassa ja Lindströmiäkin bändi tulee kuuntelemaan. Ja mä tiedän kuinka paljon mä soitin pieleen. Niin se tuska hiki otsa, että tää on pakko lopettaa. Ja sitten kävi niin onnellisesti, että Annikki Tähti, se Pentti Tiesun bändi, niin se kaappasi multa rumpali. Ja samaan aikaan semmoinen kitaristi kuin Seppo Palo oli opettanut oman bändinsä semmoinen Amerikan lähetystä ja semmoisen työhön, että se ei oikein voinut bändiin pitää. Niin se kumminkin soitti kitaraa, viulua ja laulua ja bassoa. Ja mä ajattelin, että mä rupeankin itse soittaa rumpuja. Ja sitten sen bassoa. Niin, ja Seppo, se oli niin monipuolinen kaveri. Mä saan tosi monipuolisen kaverin bändiin. Ja no siitä vaan sitten keikalla, niin esimerkiksi me ei soitettu sambaa ollenkaan, kun mä en osannut. Mut kun mä olin orkesterijohtaja, mä määräsin. Että mitä soitetaan? Mä olisin saanut potkut heti jostain toisesta bändistä. Ja noista opettajista, joo, niin sitten mä olin muutaman kerran, olin Maunolan Maunola, joka oli meidän aika tunnettu tuommoinen. Joo. Se on opissa, mutta mikä siinä nyt sitten on, että ei musta ainakaan basistia tullut. Rummut ovat enemmän. No nyt mä oon kyllä, se voi sanoa näin, että mä huomasin, että ei musta basi, nyt mä oon huomannut, että ei musta tuu rumpa. Ja siis soittaminen on niin helvetin vaikeaa hommaa suomeksi sanottuna. Ja silti pitää soittaa. No se on semmoinen tauti, että niin se on tuolla jameissakin. Kyllä mä aina ajatellut niin, että pääsee, että on itsellä kiva, että jos joku ei tykkää, niin sehän se lähtee lätkiin, eikö me. Ja sitten niin pitäisi olla. No näinhän se on. No mites treenaat sä kovin paljon, tai silloin aikanaan ensiksi alussa ja entäs nykyään? No ei riittävästi. Joo. Mutta se on se vaan, että kun on päivätyö. Niin, sitten ei ja sitten siinä kyllä sen aikamoista puhtiin. Mutta kyllä mä sanon suoraan, että kyllä piti olla innostunut. Että mä asuin Vartiokylässä. Ja kun menin aika nuorena naimisiin, niin isä antoi meille puuliiterin, joka oli saunan vieressä. Ja saunan pukuhuone puolitettiin ja puuliiterissä tehtiin asunto ja sitten semmoinen puuhoja tehtiin talon taakse. Se oli 16 neliö, basso riippu seinällä, kun ei muualle sopinut. Ja kun mä harjoituksiin menin, kun mä kainalos pakkasessa kannoin toista kilometriä bassoa ja salkku toisessa kädessä bussille. Sitten bussin takasillalla suojelin sitä bassoa siellä nurkassa, ettei siellä oli hirveästi aina ihmisiä, ettei se mene murusiksi. Ja sitten vein asemalle säilöön. Sinne pantiin aina ylähyllylle sinne basso. Siellä oli usein montakin bassoa. Ja sitten töihin ja sitten sieltä haki asemat bassoja raittivaunun vallilla ja siellä vielä puoli kilometriä yhteen kouluun. Ja sitten yöllä takaisin, sitten kotiin. Joo. Ja passu sitten seinälle. Ja mä sanoin, että jos tänä päivänä joku joutuisi tällä lailla, niin kyllä mä luulen, että jos ei faija autolla, niin ne lopettaa. Joo. Että kyllä sitä todella, no pakon edes, mutta sitä on todella niin innostunut. Mutta kyllä se puoli justiin on, että opetus ja sehän on tänä päivänä ihan eri luokkaa, mutta eihän vaatimuksetkaan ollut niin hirveitä, mutta sitten ne alkoi aina sit pikkuhiljaa kasvaa ja siinä tulikin sitten vähän niin ongelmia. Mutta tämä nyt sitten, että kun mä oon omaa bändiä vetänyt ja näin poispäin, niin ei mun ollut pakko soittaa mitään ylivaikeita. Niin. Mä voin itse määrätä
sen tason periaatteessa. Joo. No miten paljon siihen sitten yleisö vaikuttaa siihen, että mitä sä soitat sitten? Ja... No jos se meinaa tätä... Silloin seuraan jälkeen oli se tanssipuumi niin hirveä, että mun bändi teki just samat virheet kuin kaikki muutkin. Tai monet muut. Me soitettiin jatsia, koska yleisö ei valittanut. Mm. Monta kertaa Hämeessäkin ensimmäinen tuntihan oli kuin jatskonsertti, ja jossa nyt sitten oli jatsia, mutta kumminkin, niin tuskin kukaan tanssi. Ja sitten vasta, että vasta jälkeenpäin tajus, että kyllä se olisi pitänyt yleisö ottaa jo aikaisemmin. Niin kuin huomioon. Niin, mutta tietysti se olisi oma into soittaa. No sit mulla on semmosia, esimerkiksi mulla on yksi Suomen huippulaulattori, tämä Sinikka Oksan oli mun bändissä. Joo. Aika kauan ja se ei laulanut mitään, mikä ei tullut sydämestä. Se lauloi kaikki looret, kaikki verseosat ja tämmösiä hienoja tangoa, flowerihimmeleitä. Niin sit kun toi järjestäjät kysyi, että miksei se laula Satumaata, kun se on ollut vuoden listalla. En mä voinut sille järkeä sanoa, että kun mä vein Sinikalle sen nuotin. Se rauhallisesti repi sen niin pieniksi palasiksi, kun se sai. Sitten se otti mua kädestä kiepisti ne palaset mun käteessä, että Aaro, hei, sinä päivänä, kun mun pitää ruveta laulaa tällaista paskaa, mä lopetan. Ja niin se teki. Toisin sanoen mä joudun antaa sille niin kuin potkut. Koska järkkärit rupesi peruuttelemaan sitten jo keikkoja. Oli... Siis yleisöhän se pakotti näin bändit siihen kaupallisuuteen, jos meinas. Jos meinas yleensä käydä keikkoja. Siinä mielessä, että Ja sitten siihen aikaan he olivat meni, joka oli Suomen ykkösi ja sen bändi, niin siinähän oli tämä Synnöve Renfors, joka kuuluu Suomen jatsihistoriaan. Se laulu siinä ensimmäisessä jatsilauluyhtiössäkin. Tai Ditti Diles, vai miten se lausutaan, missä oli Virtaseikka, Aukka, Granholm ja Melakoski ja Synnöve Renfors. Olli lähti sinne telkkaripomoksi, niin mä kaappasin sen Synnöven sen jossain välissä mun bändi, koska se suostui laulaa iskelmiäkin. Joo. Ja sittenhän on näitä levyn laulajia, että tosiaan niin kuin nyt jos tänäkin päivänä puhuu tuolla ihmisillä Taaro Söylenbergin orkesteri, niin kyllä se on harva kun muistaa, että... No Jyrki Kangas sanoi mulle, että sä olit Luotsimäen keikalla, kun mä iskin mun vaimon. mutta sitten tämä solisti, jota mulla on ollut bändissä, niin tämä Sinikka Oksanen ja Synnöve Renfors, no sitten Lea Lavenia oli vuoden mun bändissä. Sitten oli tää mustalainen taisto Agri, joka laulosta pettää tietä. Neljä vuotta. Sitten Lindi Kaitsu oli pari vuotta, se soitti bassoa ja lauloi. Sitten Reijo Kallio oli 2,5 vuotta kai peräti. Sitten kun Reijos tuli tähtisolisti, niin niihin aikoihin mä sitten lopetin nämä lavatanssikeikat. Ja siitä tulee kohta lähes 20 vuotta. Joo, että siihen asti sä kiertelit sitten ihan lavalla. Joo, kyllä sitä on. Ihan ympäri Suomea. Niin, sitä on tosiaan. Että se työmäärä, mikä tulee tehtyä sivutoimisena muusikkona meikästi aikoina, kun olin tekeekö jopa 3 kertaa viikossa ja joskus enemmänkin. Joo. Niin sitähän olisi varmasti jo vainaja, mutta mä aina sanon, että sä oot eri ihminen. Sä menet show-alalle huvittelevien ihmisten pariin esimerkiksi. Että se on hoitoa, vaikka se on työtä. Raskasta. Joo. Ja tullupa homma, kun keksi, kun ajaa yöllä autoa tuolla, tulla 4-5 aikaa himaa ja lähtee aamuksi töihin. Niin, kyllä se. Niin ei mitään viisaalta opun sitten loppujen lopussa. Että semmosia. No miten sulla on yleensä aina viittänyt noita keikkoja? Että... No, onko työllisyys ollut hyvä siinä suhteessa? No on kyllä ja sittenhän mä sekannun tähän AY-touhuun, että mähän otin vihdoin musiikkojen sihteeri. Mä oikein tiedän itsekin 25 vuotta tai enemmän. Joo.
että tuota paimentanut näitä taiteilijoita. Siinä se on mammalta poikaa vielä peli, että ei sanonut, näyttänyt, missä myöskin on vika. Joo. Että se on ollut sitten kans yks semmonen aikamoinen työmaa kyllä, että et sit siinäkin tota, siinä on ollut tanakasti mukana ja nyt on sit vihdoinkin päässyt siitä puuhasta eroon. Että. Nyt teet sitten enää normaalia päivätyötä. No nyt mä jäin eläkkeelle elokuun. Tota, eka päivä. Ahaa. Mä tulen 6.3. heinäkuussa. Tota. Mutta tota, nythän nyt enää, mä oon enää siis käynyt tanssikeikalla, kun mä oon myynyt bändiä siis millään lailla noinpas. Mutta siihen saakka kun käytiin, niin kyllä meillä oli, mulla oli erittäin suosittu tanssibändi. Joo. Ja se tota, justi että tota, jos mutta ajatellaan, että on 1000 ihmistä salissa, 995 tykkää. Ne menee yleensä Suomesta kotiin tyytyväisenä, niin sitten siellä on 5 semmoista, jotka ei tykkää, ne sanoo sitten ovella, että paska bändi. No jos järjestäjä on amatööri ja se ottaa siitä tota, niin kuin arvostelulta, niin. Niin se menettää monta hyvää bändiä. Joo. Vaan järjestäjä kyllä pitää nähdä muista seikoista, että onko bändistä tykätty. Mm. Ja kyllä mun bändistä on aina tykätty, että, joo. Tai, että hommihan voi tehdä niin monella tavalla. Mm. No mitäs nyt sä oot sitten ilmeisesti enemmän vaan soittelet jatsia ja jammaita? No ei, kyllä me soitetaan kaikki, mehän soittaa paljon häitä ja syntymäpäiviä, niin ei se suinkaan mitään tota jatsia saa olla. Niin no ei. Mut se saa olla jatsahtavaa. Joo. Et siis niin kuin mä aina sanon, että mun bändi on aina ollut sellainen jatsahtava. Joo. Koska humppaakin voi soittaa monelle eri tavalla. Mm. Ja kyllähän jatsmiehet kuulee heti jatsmiehen, jos tota, vaikka se soittaisi valssia. Kyllä. Että tota, siitähän se on. Siitähän se on. Joo. Niin. No mitä sä oot sä yleensä bändin kanssa sitten, oot sä missään muualla kuin Suomessa esiintynyt? Oot sä käynyt? No Ruotsissa on yhteen aikaan käytiin. Kävitte Ruotsissa? Käytiin. Ja silloin kun meillä oli se muusikko, niin mehän perustettiin semmonen muusikkojen liiton orkesterit ry, joka alkoi sitten niin kuin välittää hommaakin niin kuin vähän tämän suhteita järkkäreihin. Joo joo. Ja tuota, ja se oli tota, yksi semmosia turhimpia hommia, mitä meikällä on tehty, siinä tehtiin todella suuret systeemit. Meillä oli Ruotsiakin niiden Folkparkinin kanssa jo hyvät tota, niinku suhteet. Ja kaikki bändit olisi päässyt sinne vuoron perään. Niin muusikot itse tuhosi sen koko jutun. Meillä oli tota, järjestettiin järkkäreille kilpailua. Siellä oli poliisien PR-päällikkö, Auvo Nuotio, Arpo, tota, jotakin lahjoja. Mitä, sitten, ja kaikenlaista tämmöistä touhua. Niin tota, niin sit kun meillä oli semmoinen systeemi, että tota, että me mainostettiin, että ilman välityspalkkia, koska agentit rupes repii niin paljon rahaa näistä soittajien palkoista. Ja meillä oli semmoinen systeemi, että mainostettiin ilman välityspalkkiota, niin kuvittele, ja se oli ihan totta. Kaverit, meillä oli kortistot, mihin kaveri tuli laittamaan itse niin kuin semmoiset omat hintansa. Ja sitten vielä sinne sai laittaa, tota, sit, että jos oli jossain paikassa, että missä oli niin vaikka ollut parempi hinta kuin normaalisti, ettei vaan mennä tarjoa sen alle. Joo. Esimerkiksi. Ja semmoinen muusikko kuin Jöran Meleen, niin se otti postista virkavapaata. Ja, tota, ja puolitoista vuotta niin kuin hoiti sitä hommaa ja, tota, ja näin poispäin. Niin sä voit kuvitella, miltä musta tuntuu, kun mä oon jossain tanssipaikassa tai jossakin puhun tästä yhdistyksestä ja sen työnvälityksestä, niin kun järjestäjä kysyy, että tota, mihinkä se 200 markkaa sitten menee, kun mä saan sen ja sen bändin 200 halvemmalla, kun mä otan sen suoraan enkä sieltä teidän kautta. Niin, niin siitähän se onkin, että kun kaverit siitä pelosta, että kun ne sai kuulla, että joku säkyläinen ja Nokkila alkaa ottaa esimerkiksi bändejä. Siitä pelosta, että he tota,
Sakkaasenen keikkaa. Ne otti suoraan järjestäjää yhteyttä ja dumppasi omat hintansa ja myivät halvemmalla. Siihen siis kaatui näiden soittajien omaan tähän ahneuteen. Niin, ihan tosiaan voi sanoa ahneuteen. Et niin mitä sä sit sanot semmoiselle järkkärille, kun se otti vuositolkuun jo siinä mainostettu, niin sitten tosiaan kysyi, että mihinkä se 200 markkaa sitten menee. Ja totuus on, että ei mennyt mihinkään. Meillä ei ollut välityspalkkia ollenkaan, että se rahoitettiin muilla konsteilla. Joo. Että semmoista on tässä häräilty. Niin, no jo tässä nyt tuli kiustis, että mitäs muuten, oot sä sitten yleensä opettanut tai sä oot? No en oo kyllä. Entäs säveltänyt? No en oo sitäkään tehnyt, että kyllä mä ajattelen sen niinku muitten. Entäs, onko sulla radioja tai TV-esiintymisiä ja? No oikeastaan aika vähän, joku lava tai tanssit ja joitakin tommosia. Että oot silloin täällä on kuitenkin ollut? No, mutta hyvin vähän. Joo. Se on sellainen asia, että no TV-hän tiedetään kaikki tänä päivänä, mutta kun meillä on sellainen showryhmä ollut 15 vuotta, kun meilläkin on viimeiset villielävät, missä mä oon karhuna. Ja ihmiset kyselevät, että miksei teitä näe televisiossa ja niin poispäin, kun meistä tosiaan tykätään. Jos sä lähetät sinne jonkun nauhan tai jotakin, sieltä tulee kohteliskirja, että joo, teillä on hyvä meininki, mutta ei ole käyttöä. Joo. Että se on semmoinen klikki. Ja sitten toinen juttu on se, että kun aina on ollut kaikki niin kuin sivutoimisia. Joo. Niin jos nyt TV-kin me esiintyy, niin kyllä siinä on heti ongelma, että sä lähdet pariksi päiväksi johonkin Tampereelle ja noin poispäin. Joo, tiirottautuu. Kyllä ne melkein semmoisiin seikkoihin on sitten kaatunut. Että, joo. Että kyllä se on pidetty tää työ ja niin sanottu huvi vähän niin kuin erikseen. Niin. Erikseen. Mutta ei kaivannutkaan ja koska silloin ainakin aikoinaan, niin kun minäkin tanssikeikkoja teen, niin kyllä niitä ne poikii, jos mikä työ tahansa, jos sä teet hyvin, niin sehän poikii. Näin on. Niin ne ei siinä kaivattu semmoista. Semmoista julkisuutta sitten. Niin kuin tänä päivänä, että kohtahan ne maksaa, että ne pääsee televisioon. Ja kyllä se ymmärtäisi, joku liikka pyydät johonkin kansanhuveihin, niin siitä pelosta, että se ei pääse sinne, että ne ei otakaan, ei uskalla pyytää rahaa. Koska se on niin tärkeä asia tänä päivänä sen nimen kannalta. Se saa monta vuotta juosta tuolla lavalla ennen kuin saisi sama kuin saattaa saada yhdessä TV-ohjelmassa. Näinhän se on. Että niitä harmia ei ollut siihen aikaan, kun niitä keikkoja tehtiin. Enemmän viidakkorumpu kertoi, mikä oliko hyvä vai ei. Niin, joo, kyllä se niin on. Joo. No mites sä näet tässä sitten tulevaisuuden vielä jatsin osalta, tanssimusiikin osalta? No, tää ainakin, tää nyt kun on herättänyt eloon tätä paritanssitavaksi, niin tuntuu niin kuin jotkut nuoret olisi huomannut, että siitä likasta on kiva pitää kiinni. Että tässä meni yksi sukupolvi ihan ilmaa hyppimällä. Niin. Ainakin, että niin se nyt ainakin näyttäisi, että selvittäisi tätä paritanssi- ja lavatanssihommaa. Joo. Mutta mulla ei ole sinne enää mitään asiaa. Mutta siinä mielessä, ja mitä nyt sitten jatsia tulee, niin musiikkikoulutuksestahan se on pitkälti kiinni, että ainakin mä luulen, että nyt kun lapset koulussakin tekee jonkin verran musiikkia, niin eihän niistä mitään muusikkoja tule eikä tarvitse tulla, mutta ei voisi tulla kumminkin hyvin musiikin kuluttajia, jotka sitten yksi kaksi huomaa, että onhan se musiikki muutakin kuin rockia ja kolmesointia. Että siinä voisi olla tämmöisen jonkinlaisen jatsin tulevaisuutta, että ei nyt alkaa mikään kuoleva asia ole, mutta kyllä se nyt niin pieni prosentti ihmisestä, kun sitä loppujen lopuksi
dikkaa, ettei uskalla edes ajatella. Niin. On ollut ilmeisesti aina ja tulee olemaan aina. Niin, että... se on joo. Se vaan, että tota, kyllä sitä voisi nyt vähän enemmän rinnastaa tähän korkeakulttuuriin, että tota, että kyllä se tota, vähän liian vähillä tommosilla yhteiskunnan rahoilla toi pitää, että se on tuonne niitä vaikeita asioita. Mm. Enemmän vaan poliitikkoja jatsmiehiä sinne, että jos se nyt auttaisi. Toivotaan. No niin, tää on ollut ihan kiva jutustella ja kuulla sun mielipiteitä. Onko sulla nyt itselläsi vielä jotain, mitä haluaisit kertoa tässä? Se on niin pitkä juttu, jos voi kaikki kaiken näköiset jutut kertoa tähän. Mutta se, että tota, että voi sanoa, että kumminkin vaikka tullut tietysti kaikenlaisia vastoinkäymisiä tuolla reissuissa sun muissa, niin ei sitä oikeastaan kyllä päivää kantaisi pois. Et se on mun mielestä kyllä kohtuuton, että jos mä näen joskus painaisuun, niin mä näen niistä hetki akseli katkeen ja se jää tuonne mettään ja mä jään sitä vahtia, kun pojat jatkaa matkaa. Ja miksi mä näen niistä lippausta ja tuolla pussasi jossakin tota, Haminan työväen talon kulisseissa tai jotain muuta, niin niinpä se pitäisi olla. No niin, no, mutta ei kai se olisikaan painajainen niin silloin. Ei olisikaan, kun mä sanon just, että jotain niin, että se on kohtuutonta, että näkee tota, semmosia unia. Mutta kai on ollaan semmosia rankkoja juttuja, jotka jäänyt mieleen. Kyllä se on niin monen näköistä tapahtuu. Niin paljon on oltu maantiellä, että esimerkiksi, että kyllä sitä on niin laidasta laitaa. Että en mä nyt tässä osaa sitten sen kummempia. No niin, meillä taisikin tulla nauhakin suurin piirtein täyteen. Kiitoksia.